Kato sitten kun sul tippuu se patja alta. Joo. Noniin. Kyllä mäkin. Venää vähän! Mä laitan kameran päälle. Se ei vaisko päästä ihan suosiolla, kun toi patio putoo tosta. Tapani, aluksi mä vedän hiljaa. Huuda sit kun haluat kovempaa. Joo. Miksi tää on valmis tilas? Valmis. No ei tää nyt täytyy toimia. Älä sit vedä tässä liian kovaa, muuten menee pellalle. Vittu, vitikka sä. Se on kyllä paha. Tässä kohtaa seuraavaksi voi vetää. Nyt mä vedän kovempaa. Mitäs pysyy päässä? Okei. Joo. Älä vedä sille, oo toi juttu päällä. Varo puuta! Tero pysy. Tero. Ei vedetä ton puun sisäpuolelta, siihen puuhun voi osua. Toi oli ihan hyvä. Ihan vittu hyvä.